Isällä oli 50 vuotta bändi, tanssimusiikkia soitti lähinnä ja viulupelimän, niin isä oli, että sieltä ne juuret juontaa. Tosin äitin puoleltakin niitä juuria on, äiti oli näyttämällä kovasti mukana. Ja eikä se kipinä ole sammunut, nyt on 70 mittarissa ja keikkaa on tulossa, kun vaan jaksaa lähteä ja mikä ettei. Ihan alkuun mä osasin alakoulussa jo 40 polkkaa soittaa mandoliinille ja kaikki opettelin korvakuulosta. Kitaraa opettelin vanhemman velipojan Ola yli, kun hän teki ne työt opiskelin ja minä vaan sieltä vakoilin soittoa. Ja sitten tämä rumpuhomma lähti käyntiin Valkeakosken aikoina. Opiskelu tuli rahoitettua rumpuja soittamalla, mutta siinä sivussa sitten kitaralla noita samboja tuommoisia, kunnes sitten tämä mandoliini palasi vasta kuvaan mukaan, kun innostuin lähtemään peleihin kamppailemaan Suomen mestaruuksista mandoliinisoitossa. Ja siellä tuli menestystä ja sen jälkeen rupesi jäämään nämä muut soittimet. Ja sitten väsyin tähän tanssimusiikin yövalvomiseen. Mulla oli oikeastaan hyvä siinä mielessä tuuri. Ensinnäkin velipojat oli muuttanut Pietasaareen jo siinä 50-luvun, heti 51 siinä vaiheessa. Ja oli siellä kisälliporukassa yksi veli, Jaakko-niminen velipoika. Ja se tuli kotiin sitten tänne aina, niin se menivät kammariin kisällilauluja harjoittelemaan. Ja minä kuuntelin overrausta niitä, kun ei saanut mennä sinne. Ja samaan aikaan tuli tähän Karvalan kouluun semmoinen opettaja Leiponen pariskunta naista. Meitä oli 58 oppilasta koulussa ja meitä oli yli 50 soittajaa kohta. Eli se kokous kaikki, ketkä halusi, niin kaikki niin kuin pääsi mukaan. Mandoliini oli mun ensimmäinen soitin. Ja ehkä huuliharppu oli myöskin oli niin kuin samaa aikaa. Ja no sitten siinä orkesterissa niin viulistin paikka aukeni, eli sitten mä saan viulun käteeni siitä. Ja se oli siitä niin kuin alkoi oikeastaan mun, että mä voisin viettää niin semmoinen reilusti 55-vuotis taiteilijajuhlaa, jos niin sanotaan. Aion sen vielä viettää. Se oli 50, joskus 4 tai 5. Silloin Viljo Westeri oli viimeistä kertaa esiintymässä Helsingin Työväen talolla. Ja minulla oli kunnia olla siinä samassa illassa kuplettia esittämässä. Silloin oli Helismaa ja Rautavaara ja Viljo Westerinä. Ja minä tärisin siellä Maniskan kanssa nurkassa ja Rautavaara tulee sanoa, mitä poika. Minä sanon, kun mun pitäisi mennä tuonne esiintymään, mua pelottaa niin jumalattomasti. Kysy, mikä sun nimi? Minä on Toivo Rajala. Se löi kädellä ja sanoi, että kuule, on vaan yksi Toivo Rajala, joka laulaa niin kuin Toivo Rajala. Ja sun ei tarvitse muusta välittää. Ja tämä on ollut mulle semmoinen mottona, vaikka mä menen minne esiintymään, niin jos tulee semmoisia yllätyksiä, joutuu monta kertaa yhtään tiedä, mikä yleisö tai mitä muuta, niin aina muistat, että on vaan yksi Toivo Rajala, joka laulaa niin kuin Toivo Rajala. Ja se on sillä siisti. Helsingin työväenopistoon menin tanhupiiriin, rupesin tanhuamaan ja siellä aukesi sitten paikka säestäjälle. Ja mä olin sitten siellä säestämässä ja tanssin. Ja sitten oli semmoinen lysti vielä, että mä olin kaksi kesää Punaisen myllyn kesäteatterissa.
Siellä, se oli silloin Ankkalamme, Ossi Elstelä veti sitä. Ja tämä soittovaja on jatkunut ihan koko ajan. Ennen vanhaahan sitä sai sakot, kun soitti mandoliinia, vietiin putkaan, kun soitti, rämistettiin. Se meni se maine sodan jälkeen vähän maan rakoon siinä soittimessa, mutta nyt se on ruvennut puhdistumaan. Jos soitetaan useampia kieliä, niin sen täytyy kuulua siihen sointuun, jos kaikkia kieliä käyttää. Taikka sitten soittaa vaan sitä melodiaa, taikka kaksoisotteella, mutta kumminkin oikeaoppisesti se tuntuu koreilta ja kauniilta se soitto. Minä suuresti arvostan tuota mandoliinimusiikkia Italiasta, bluegrass-mandoliinismia Amerikasta. Ne on kaikki upeita asioita, mutta kyllä minulla on tunne, että Suomessakin elää semmoinen ihan ikioma mandoliinismi, jota tuolla kurssilla sitten harrastetaan ja kehitetään. Tämä viikko on nyt oikeastaan taas tänä kesänä ainoa viikolla, jolloin minä olen koko viikon kotoa. Tämä on kyllä tämä kevään aika ahkerasti reissannut ja nyt on ollut semmoinen, pitää hoitaa näitä kotisuhteita, tehdä vähän kitkeä, vähän juurikasmaata ja vähän auttaa tuossa vaimoa, koska hän jää taas tietysti sitten tänne, kun minä vähän kauhti tulin. Kaustille pitää valmistautua, ei sinne voi lähteä sillä tavalla, että otan maniskan tosta ja meillä on meillä on aika mukava porukka nyt. Sain se kuulee Topi Rajalla ystävineen, eli se on sama melkein kuin Lapparin pelimanit, tai minä useasti kokoan sitten siellä, kun itsekin monessa porukassa soittelee, niin aina kokoan siellä, mutta runko on ja niitä on harjoiteltu sitten. Se on semmoista balanssia hakemista, että milloin sovitaan, että päästään harjoittelemaan yhdessä jotakin ja aina pitäisi jotain niin kuin uutta saada. Ja sitten, ei, kaikki on, nämä pojat, ketkä mun kanssa on ollut reissuun, niin ne osaa ne laulut, mitä minäkin osaavat säästää tosta vaan, mutta toppaanpa suushanuristi, niin ei se onnistu. Kosteus tekee sen, että soitin elää, niin kuin pelimannit. Se on ihan vakiona, että mä käyn TP:llä kahvilla käyn
ja sitten kämpille ja sitten pyyhliinä kaulaan ja sitten saunalauteelle. Se aukeaa 7. Kahtena vuonna se on jäänyt tuota pojilta laittamatta. Siellä on Luoman Samppa vastannut tästä sektorista. Se on, nyt se tulee portilla ennen kuin se sanoo mulle terve, niin se sanoo, että Heikki, sauna on sitten varmasti lämmin. Pentti Peltoniemi oli sydänystävä. Hän ei käynyt ikänä juhlilla, koskaan ei aukaistu festivaaliportteja, mutta aina me ajettiin Pentin autolla kierros sitten, kun oli kahvit keitetty, niin, ja kaikista muusta kuin soitosta hänen kanssaan. Sitten sinne rupesi tulemaan iltanuotiolta, tuli pelimannia ja mä pistin kerran koessoittamaan, kun Mauno on sinne tehnyt takomalla teetättänyt peli Konstan paremman valssin nuotit, niin täytyy osata soittaa sieltä seinältä, jos meinaa tulla ennen kuin kahvila aukeaa tuulikaapissa. Pojat suoritti säveltapailua ja hauskaa on siellä, soitto on todella spontaania siellä. Ja aina sinne on kyllä soittajaa sitten jo kukaan missäkin kunnossa tullut ja pistetään päivä käyntiin aina sieltä. Näitä ohjelmaa merkittyä ne pitää aina hoitaa, ja, mutta sitten sellainen spontaani soitto jossakin siellä kahvilassa. Joku saattaa olla joku kappale, joku tutun pelimannin kanssa, ja sitä mennään vähän syrjemmälle kuulostelemaan ja katsomaan. Eli koko ajan eletään niin kuin siinä soiton hengessä. Kyllä se näin on, että se on, minusta se on just upeeta. Se lataa, niin kuin sanotaan, vuodeksi pelimannin akkuja. Eihän sillä määrätä mitään, että mitä pitäisi tehdä, mutta sillä tulee vaan heittäydyttyä ja soitettua otettua osaa siihen. Joskus tuntuu, että tuleeko sitä liikaakin, että voisi vähän olla hiljempaakin, mutta näin on menty ja varmaan jatkossakin, että kun intoa ja terveyttä piisaa, niin soitto soi. Joka päivä on virallinen 2 esiintymistä, joka päivä. Sitten siellä on useampia semmoisia, jotka on soiteltu, sovittu, että sitten tulet mulle. Ja Kaustista tulee hyvin useasti kopsana olisi juokseen, kuule, onko sulla tähän aikaa sopinut, niin silloin lähetä. Joo. Kerran muista me oltiin esiintymässä Pelimannin penkillä ja Aulis tuli paperin kanssa kauhealla vauhtia, että onko sitä kauanko kestää vielä. Mä sanoin, että ihan kosta loppu. Auto ottaa ulkona. Niin, porukka autoon. Melkein pellit sillat soineen ja niin me tehtiin 1,5 tunnin keikossa. Kaustiselta just on hirveän paljon tullut sillä tavalla yhteenottoja, että oliko se silloin siellä esiintymässä, että he tuntee sinut, mutta minä en tunne heitä. Minä on ollut paljon semmoisia Ouluun, sukujuhliin ja kaikkiin tämmöisiin, niin on ihan tullut Kaustisen kautta. Hei!
paras yleisö, mitä ollut siinä mielessä näki, että ne nautti todella musiikista. Siis siitä ja sitten heidän puitteensa on sillä tavalla, että siellä on vähempi näitä iloja. Kyllä ne laskee ne ikkunaruudut joka päivä moneen kertaan. Että se niin on yksi semmoinen se, mitä meidän pitäisi aina muistaa, että pitäisi käydä, mutta eihän me aina käydä niistä, sitä vaan ei ole minä kiire, että kyllä tasku meidän lopparissa, niin kyllä mennään Maijalassa käymään keitä. Nyt mä oon Rankaviita Erkiltä kysynyt, ja mä oon Erkin lauluja, mä oon joku se ottanut. Erkki on sanonut, että saa laulaa. Ja Partasen Matti on taas yksi semmonen, kello on kanssa tämmösiä, että kyllä niitä löytyy, mutta kuplettia on hyvin vähän, hyviä kuplettia. Ne oli vitsiä, mitä kerrotaan muuten, mutta ei laula enää. Ne tarinat, mitä niin kuin monet, nehän on ihan selvä vitsi. Siinä on vitsi takana, se on vaan patut nuotti. Minä elän sitä hetkeä, eli minä olen kanssa käymisessä toisen ihmisen kanssa. On se soittaja tai on se yleisö. Se oli kova kvartetti, Tuure Niskanen, Konsta Jylhä, Kustaa Järvinen ja Otto. Se on ylitse pääsemätön kvartetti mestari Pelimannin joukossa. Tuosta näkee Oton soittoasennon. Me joskus kinataan siitä, että kumpi polvi Otolla on kumman päällä, mutta oikean vasemman jalan yli. Ja viulu on tuolla kauran pohjassa ja lonkalla. Nämä on hienoja kuvia. Yksi, kaksi, koukku, Lappi. Se on vähän vaikeahkoa, näitä polkkia ja valsseja, niitä ei kuule kovin paljon Pelimannien soittavan, mutta minua se on kiinnostanut. Osaltaan johtuu sekin, että näissä kilpailussa, missä aikoinaan kävin, niin soitin aina Oton musiikkia, että se on sitä kautta tullut niin kuin rakkaaksi tämä Oton koko elämän kaari seurata. Ja Oton valsseissa esimerkiksi sanotaan, että kesäaamun valssi, niin on semmoisia rytmillisiä
hienouksia, että ne ei ole ihan tusina tavaraa. Niissä on oltava varpaalla ja tiedettävä, miten Otto on sen soittanut, niin sitten se kuulostaa ottomaiselta. Vaikkakin se soitetaan hanurilla tai mandolinilla, vaikka vetopasuralla, mutta näin se on. Tietysti se sykkeen minunkin soittoon antaa se, kun mun kuulu Ottoa livenä ja nähdy hänen asenteensa ja otteensa yleisöön sillä pelkällä soitolla. Mutta tokihan Otto oli myöskin huumorinviljelijä ja käytti nasevaa sanontaa, kertoo siinä tuossa näyttelyssä siitä ensimmäisestä konsertista, missä oli, kun roka meni liian läheltä tätä tallaa, että karva jää siihen kiinni, mutta minä vaan repäsin lisää. Niin se pitää, ei se saa katketa se polkan meno, vaikka siinä vähän häiriötekijöitä onkin. Joo, marssia tahroin kuin hetkinen. Meillä on tää seitsikko ja niin on kumminkin 25 vuotta harjoitellut siirtolaismarssin nimistä vanhaa kappaletta ja tuo Heikki joku vuosi sitten innostui sitä soittamaan kans. Ja se on nyt opetellut sitä muutaman vuoden ja se niinku petraa aina vuosi vuodelta, että katsotaan missä nyt mennään. Johonkin pyydetään soittaa, niin sitten toivotaan jotakin juttua siihen sekaan. Siinä on vaara, että se menee jutusteluksi se homma, mutta veli on joskus mua moittinut siitä, että soita mieluummin kuin puhut. Yleisön ottaminen. Mä vaikka esimerkkinä kerron sen, että isä lähetti mut aikoinaan Jyväskylään kilpailuun. Ja minä kerron sen kilpailun, soitin Granada Marsin 13 vanhana ja voitin sen ylivoimaisen sarjan. Ja sitten päälle sanoin, että ei siinä sarjassa ollut muita soittajia. Se riittää, saa se yleisön mukaan välittömästi. Tästä saada niin kuin mitään semmoista, että meidän arvon nousua tai jotain asteikkoa lyvää ritaariksi, vaan me ollaan pelimannia ja se, että me tavataan toisia kavereita. Joka Kaustin on yksi siitä hyvä esimerkki, että tämä on niin kuin tavallaan semmoinen luotosuuni, mihin kaikki sitten niin kuin kokoontuu. Mutta eihän me oltuna voksista niin selvästä voitosta. Raittiin Sinteri Koskelle pussassa kuiskas. Ja yleensähän on näin, että jos yksi rupeaa nauramaan, helposti rupeaa toinen ja se tarttuu, se niin kuin tarttuu meihin kaikkiin. Ja se on, sen minä huomaan aina, että jos minä saan heti alkuun semmoisen hyvän viiliksen noita rupeaa, niin mä tiedän, että nyt tää on ilta on topi. Viinamäki on säveltänyt semmoisen valssin kuin Lappajärven laineilla. Ja nyt me haluamme kuulla sen. Silloin kun Seppä Saastavoinen oli yksi semmoinen esikuva, ja niin Seppä arvosti kaikkia samalla tavalla. Se oli yksi semmoinen, mikä mulla oli sama, että kun en mä ole koskaan, niin kuin, jos on joku erikoinen soittaja tai muuta, niin tietysti ei pidä tunkea, jos toisella on jo sovitut asiat, mutta että pitäisi olla niin kuin, että oltaisiin kaikki niin kuin samalla listalla, vaikka toiset on parempia kuin toiset, eihän sille voi mitään. Voi sanoa, että montako niitä on, että en ole ollut. Ihan tarkkaa lukua, mutta yli 30 hyvinkin on tullut oltua mukana. Joskus on jäänyt tynkäreisiin, Amerikan keikka alkoi kerran sillä, että
Ja tyttären häät oli sitten perusteltu syy lähteä Kautsilta soittamaan tyttärelle häävalssia. Kaustinen on sellainen meidän pelimannien mekka. Toivon mukaan säilyttää tämän fiilinkinsä. Siellä ei heitetä tikkaa eikä ajeta surma-ajopöntössä. Siellä soitetaan ja saa soittaa. Sitten on näitä maakunnallisia, Rääkkylä, Kihaus ja Spelit Pohjanmaalla. Ne ovat upeita juhlia, maakunnallisia, mutta Kaustinen on sitten se kirkko keskellä kylää. Onhan sillä sitten semmoistakin sakkia, jotka ei sitä musiikista paljon tiedä, mutta pääosin ihmiset ja ylivoimainen tulevat juuri hakemaan tätä. Ja minä toivon, että suomalaisen pelimannin soitto. Tokihan on hauskaa, kun tulee Michiganista ja tulee Japanista rumpuryhmään. Ne kuuluu, ne on rikkautta kaikkiin. Toivottavasti vaan järjestäjät onnistuu pitämään sen fiilingin siellä yllä. Kyllä niitä semmoisia vastarannan kiiskiä, jotka keksii aina kaikkia moitteitakin asioista. Ja totta kai ylilyöntiäkin voi tulla, että esimerkiksi mä oon joskus todennut kaksi viulutyttöä yrittää aloittaa tuota jonkun herkän kappaleen keskenään, niin siinä istuu viien haitariryhmänä naapurissa ja rupeaa päästää heti, kun toinen kappale loppuu, niin taas ne ei huomaa tätä, että siinä pitäisi antaa tilaa. Meidän pelimannassa on vähän se vika, semmoinen kilpasoiton maku tulee sitten. Annetaan vuoro toisille ja sitten hyvin tärkeää, että kuunnellaan toisten soittaa ja samalla opitaan sitten uusia vivahteita. Se ystäväpiiri, mikä siellä on. Siellä me tavallaan kaikki tutustutaan uusia, reffataan entisiä. Se on melkein järjestyksessä. Rupeaa katsomaan, että eikö se vielä ole täällä, eikö se ole vielä täällä. Missä se on, kun ei sitä näyttää? Että se on ihan tätä semmoista, sitten kun ajattelin, että nyt on niin kuin se kantaporukka on paikalla. Se on ihan siellä, niin kun katsotaan tuota kaikki, että ihan nyt ollaan niin kuin ystävät on koossa. Me tavataan toisia kavereita. Kaustin on yksi siitä hyvä esimerkki, että tämä on niinku tavallaan semmoinen suotosuuni, mihin kaikki sitten niinku kokoontuu koko vuoden. Että täällä niinku tavataan, ollaan kursseilla paljon erilaisia kursseja pelimannit. Mutta täällä meillä oli aina ennen se tapa, meillä oli
tiistaina vessan päässä kaksimiset kokoontui soittamaan ja aina iso porukka. Me oli aina, se oli kello 2, kokoonnuttiin soittamaan. No, kyllä me oli nyt, mutta se oli vain keskiviikkona, kun kokoonnuttiin soittamaan. Mä oon aika useasti niin kuin sillä tavalla itekseni päin. Ja musiikkihan on ainakin mulle tekee sitä, että silloin kun mä voin soittaa, niin minä voin olla myöskin niin kuin itteni kanssa. Eli sillä tavalla, että minä vaan, niin kuin, minä vaan olen. Että kyllä mä oon niin kuin ihan kahden tien kulki, että ilo on päällä silloin kun lähetään ja sitten taas kun se, niin se rauhoitetaan. Oikeastaan jos minä kulen siellä näin tukkasilmillä tai muuta, niin heti joku tuleekin, että mikä sulla on, onko sä sairas, mikä sulla on ja et tunneena on tullut leveäksi. Ja se on jotenkin, minulla on tullut semmoinen leima, tai en minä tiedä, minä olen semmoinen. Mä aina joka vuosi odotan, että onko tuleeko tänä vuonna. Mulla on niin kuin se määrätty kaava oikein, että ketä tulee tänä vuonna. Ja on monia semmosia, että mä tiedän kun ne tulee, mä tiedän kohta mitä ne tulee sanomaan mulle. Soita Stopi mulle Valkea ruusu tai soitapas mulle Lagumpar siitä tai laulapas Huttunen ja Kettunen. Niin kuin nytkin on tällä reissulla, niin monta ihmistä semmoista. Ja ilokseni on todennut, että Kaustinen ei paljon ole, mutta on muuttunut kyllä. Viime vuonna Leningrad Cowboys, kaikki kunnia heidän musiikille, mutta en saanut mandoliinia vireeseen kuin miesten vessassa, kun niin kova oli se soundi siellä kentällä. Ja sitten onneksi Järvelän Mauno pelasti ja pyysi mut soittamaan semmoiseen omaan hänen juontamansa konserttiin. Ja sitten oli ilo lähteä kotiin päin, kun sai Maunon tallissa soitella siellä. Kai täytyy järjestää ja ymmärtää heidän tulosvastuullisuuttaan siinä asiassa, että jollakin se väki pitää saada, kilpailu sielusta on kovaa. Se pieni yksittäinen, yksikin kappale oikeassa kohdassa soitettuna, niin se on se semmoinen juju siinä. Ja isän ohje on aina ollut se, että muista poika, että soittaja on yleisön palvelija, että koita aina aistia se, että mitä soitat ja kenelle soitat, mitä haluat tuoda. Eläkä ole itsekäs sille, että soita sitä, mitä itse haluat. Toki on sellaisiakin tilanteita, että näitä tunnelmia, soittajahan ei tarvitse sanoja olla, kun se soittimesta ottaa. Siinä on määrätty ajatus, vaikka ei siinä puhuta eikä lauleta mitään, ei ole sanoja olemassakaan. Sillä soittimella tulkitaan se tunne. Ja isä sanoi, että yksikin riittää yleisöksi, kun hän vain kuuntelee.